Estragon. Koko. Se ajettu. Muistatko sen ryövärijutun, Koko? Kerronko sen sinulle? Ei. Se sai sajan kulumaan. Siinä oli 2 rosvoa, jotka ristiinnaulittiin. Se saa ajan kulumaan. Siinä oli 2 rosvoa, jotka ristiinnaulittiin yhtä aikaa kuin vapahtaja. Kerrotaan. Kuin mikä? Vapahtaja. 2 varasta. Kerrotaan, että toinen pelastui ja toinen tuomittiin kadotukseen. Pelastui mistä? Helvetistä. Mä lähden pois. Hetki Ja vaan. kuin? Niin. Now just a second, Hauke. Will you move the line? Minä lähden pois. To cut into the D's. Mistä johtuu, että so your cue will be mistä johtuu, että and Kalle, he is going to interrupt you. Now like this. Mistä johtuu, että minä lähden pois. Toivottavasti en ikävyttäisi. Now this little sequence is will give a very good idea of their relationship, you know. During these lulls or dull periods, their thoughts or words hardly ever meet. Only very specific things or words or people make them register the same way. Now this play is full of these small incidents. You know, I think it's going to be easy to make the sequences. The difficulty will be to find the line and to combine them, to make the play, put it across the run. Now, let's go back to this pelastui mistä. Pelastui mistä? Helvetistä. Ja kuitenkin mistä johtuu, että Minä lähden pois. toivottavasti en ikävytytä sinua. En minä kuuntele. Mistä johtuu, että 4 evankelistasta vain yksi kertoo asiat tällä lailla? Vapahtaja. 2 varasta. 1 4. Niistä 3 muusta 2 ei puhu siitä mitään ja 3 sanoo, että molemmat haukkuivat hänet kerta kaikkiaan mataaksi. Kenet? Mitä tarkoitat? Minä en ymmärrä mitään. No en minäkään. Oh, don't worry about it. You're going to have a 6-page monologue later on and you won't understand one word of it. Now, in the second act, Didi stands over here, go about here. For so unlucky fall and stumble over here. Minua! Kuka uusi? Now, come closer. More, a little bit more. That's it. Now let's do the slapping business. Hyvä, nyt mennään siihen tappelukohtaan. Tietysti missä Posoo huutaa, mikä se armoa. Te ootte maassa. Mitä? Mikä hätänä? No aivan oikein. Ja mulla ei ole mitään tässä. Sulla ei ole mitään. Mulla ei näy tässä ollenkaan. No, you just face the audience. Aha. Right? Se tuo mitä? And we start from where Posoo says mercy, mercy. You know. Mitä? Armoa. Mikä hätänä? Nukuitko sinä? Kyllä kai. Se oli hattu kidottu posoo. Käski se pitää turpansa kiinni. No ettei Anna sille lopeta. Pidätkö vihdoinkin aamasi kiinni senkin mäkän? Sä jää. Right, now Posoo, you're crawling towards a tree and you fall down with your hand up like this and you two are asleep. Right, and long pause, you know, take it easy. Now let's do it over again. Right. Armoa,
hätänä? Nukuitko sinä? Kyllä kai. Se oli vähän tukinottupas soo. Käski se pitää turpansa kiinni, anna sille päin. No etkö jo lopeta? Pidätkö viidon naamasi kiinni senkin Now you fall against a tree. Minkälainen puutehän tuli? That's your tree. No näin me ollaan sitä mietitty. Joo, tässä on näitä puita. Tässä on kokeiltu sillä tavalla näitä puita ensin, että ne olisi harsomateriaalia. Mutta siinä tuntuu vielä, ettei se tähän levyyn nähden, josta tulee tausta, tuo harsomateriaali ei sovi. Seuraava muoto on tämä, jossa on tämä puun oksat mukana. Siitä joutaa nämä oksat vielä pois. Ymmärrättekö? Tullaan tähän muotoon, jos tämä puu on jo ilman oksia. Tämä kuva ehkä ei anna vieläkään tarpeeksi käsitystä sen abstraktisuudesta, joka pelkistetyimmillään se on tämä. Eikö tää nyt tunnu oikealta ratkaisulta? Mutta käsikirjoituksessa sanotaan, että se on itkuraita. Oh, forget about the script. But the script says you've got to wear bowlers. I think it's a brilliant idea. Niin kuin se puukin. Can't you see yourself as a tramp with a bowler? Ylärakennus 37. Noin. Ja 520. Ylärautio Sirre isän kuva vasemmalla. Kuoppa kakkonen. Hyvä. Vasen tornin terävällä. 62, 45. Ylärampin sininen. Varovasti. Noin. Joo. 22, 40. Sitten 7, 8, 13. Kuin pulkkuilijat punkkoon vuotmäänin uusissa julkisissa rakennuksissa persoonallisesta Jumalasta kvaa kvaa kvaa. Jolla on valkoinen parta kvaa kvaa kvaa. Ajan ja äärettömyyden ulkopuolella, joka jumalaisen atampiansa, afansiansa, atampiansa korkeuksista rakastaa meitä joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta. Ei tiedetä miksi, mutta kyllä se tulee ja kärsii jumalaisen Mirandan tavoin. Ja joka epäilee sitä, tekevät lopun hirsivalkeasti, eli rakentavat helvetin alastomille, jotka ovat toisinaan vielä niin sinisiä, niin rauhallisia rauhallisuutta, joka ollakseen välittävä, ei siitä ole se vähemmän tervetullut, mutta älkäämme kiirehtykö tapahtumien edelle olettaen toisaalta, että keskeneräisten tutkimusten johdosta älkäämme rientäkö tapahtumien edelle keskeneräisten tutkimusten, mutta silti antropometrisena kakkottimia välityksellä ollaan ilman muuta erehtymisen mahdollista kuin se, joka liittyy seuraavaan, joka on todettu, seuraavaa, eli mutta älkäämme rientäkö tapahtumien edelle, ei tiedetä minkä vuoksi polkkoilija voit määrittää johdosta ilmeistä, että ottaen huomioon falttavia pelisseli keskeneräiset. Now this is where we start doing the Lucky's monologue lights for him. Joo, meiltähän puuttuu taustakuva vielä tuolta. Well, let's do the background right away. Joo. All right, Arne, call for dress rehearsal. No niin, pojat. Alusta loppuun sitten.
someone puts words and ideas on paper and makes a play out of them. This play was written by an Irishman, Samuel Beckett, in French, and we produced it in Finnish. The name of the play is Waiting for Godot. Let's watch the first dress rehearsal for a bit. We've just started. Muistatko sen ryövärin jutun koko? En. Kerronko sen sinulle? Ei. Se sais ajan kulumaan. Siinä oli 2 rosvoa, jotka ristiinnaulittiin yhtä aikaa kuin vapahtaja. Kerrotaan... Oi mikä? Vapahtaja. 2 varasta. Kerrotaan, että toinen pelastui ja toinen joutui kadotukseen. Pelastui mistä? Helvetistä. Ja kuitenkin mistä johtuu... Mä menen pois. Toivottavasti en häiritse sinua. En mä kuuntele. Mistä johtuu, että 4 evankelistasta vain 1 kertoo asiat tällä lailla? Kaikki 4 olivat kuitenkin siellä. Kuules, Gogo. Voisit sentään joskus sanoa jotakin. Mä kuuntelen. 1 4. Niistä 3 muusta 2 ei puhu sitä mitään. Ja 3 sanoi, että molemmat haukkuvat hänet kerta kaikkiaan mukaan. Haukkuvat kenet? Mitä tarkoitat? Mä en ymmärrä mitään. Haukkuvat kenet? Vapahtajan. Mitä varten? Koska hän ei lähtenyt pelastaa heitä. Helvetistä. Ei, kun kuolemasta. No entä sitten? Sitten ne joutuivat kadotukseen molemmat. Mitäs siitä sitten? Mutta toinen sanoi, että toinen heistä pelastui. No mitäs siitä sitten? Ne ei ole samaa mieltä siinä koko juttu. Ne oli siinä kaikki 4. Mutta vain 1 kertoo pelastuneesta ryöväristä. Miksi häntä pitäisi uskoa sen paremmin kuin muita? Kuka sitten uskoo? No kaikki. Vain tämä kertomus tunnetaan. Ihmiset on suuria pasmoja. This film is about theater. But it's also about our theater. Suomen kansallisteatteri, the Finnish National Theatre in Helsinki, Finland. Finns love the theatre. There are a dozen of them in Helsinki alone. Our theatre, though a private company, is partly subsidized, but paid admissions cover about 70% of our budget. We have, by the way, the oldest Molière tradition outside France. But our audiences seem to enjoy this too. Nythän ei ainakaan enää voi ajatella. The theatre is of 2 eras. The old building houses the large stage, and the new theatre, the small stage and the theatre school. 46 actors and a staff of 120 under the overall direction of poet, playwright Arvi Kivimaa prepare 16 plays in a 9-month season. We try to include every year a Shakespeare, a Chekhov, Schiller, Strindberg, Molière of course, and another French classic. The last seasons we have also done Euripides, Tennessee Williams, Arthur Miller, and Beckett's Waiting for Godot.
Arvoa! Mikä hätänä? Se on yhä tuo kirjoitus patroon. Äsken se pitää turpansa kiinni, anna sille päin. No hetken jo lopeta. Pidätkö viinoa? Pidät kiinni sekin mun äkättäjä. Se kaatuu. Et kai lyönyt liian kovaa. Vähän vaan taputtelin. Kun ei ois pitänyt. No sinähän sitä tahdoit. Ai joo. Mitäs me nyt tehdään? Kuka voisi ryömiä sen luokse? Älä jätä minua. Jos mä huutaisin sitä. Niin, tee se. Hei, Poso! Nyt se liikahti. Herra Poso, tule takaisin. Ei sinulle enää tehdä mitään pahaa. Jos yritetään toisella. Pahasti loukkaantunut. Se on hauskaa. Mikä olisi hauskaa? Yritetään toisella nimellä. Yhdellä ja toisessa perään. Ja samassa jatkumaan. Hei Ylärauti. As Goguadi start to move towards Bosso, fade down to 7 on the 52. And bring up the right floor spot. Abel! Abel! Those spots in the background don't work at all. Let's get back to the original slide. Now that's right. Fade out. Easy. Easy. Easy.